Joo. Hyvää iltaa kaikille. Hauska nähdä, että tämä aihe kiinnostaa näinkin montaa. Tämä on vähän itselle sellainen tilanne, että Kimmo taisi mainita tuossa, että se oli Markku Kangaspuro, joka pyysi häntä. Mä huomasin, että jaha, se on vähän eri henkilöitä, jotka pyytää eri henkilöitä, jolloin tulee hiukan hajontaa siihen. Toi oli Iira Jänis Isokangas, joka pyysi minut, ja sitten keskusteltiin siinä vähän aikaa, että mikä voisi olla se tulokulma, koska no, Minna tulee myöskin kansainvälisen politiikan puolelta, niin tulen minäkin. Ja tämä aihe oli siis pitkälle Suomi, Venäjä ja tämä sisäpolitiikka. Joten aiheeksi valikoitui, miten Venäjä vaikuttaa Suomessa. Tämä tietenkin haastoi myöskin omasta näkökulmasta hiukan sen, että miten tätä kokonaisuutta voisi lähteä viemään eteenpäin. Ja ehkä hiukan hankalasti niin lähdetään katsomaan, että miten löydetään jotain Venäjän vaikutusta Suomeen. Siinä mielessä, että historiallisesti niin tämä Suomen suhde Venäjään on aina ollut hyvin monimuotoinen. Ja se, mikä on vaikea tässä kokonaisdynamiikassa löytää, on se, että kumpi ensisijaisesti vaikuttaa. Ulkoinen vai sisäinen? Ja tässä kohdassa tarkoitetaan sitä, että se, miten Suomen ikään kuin sisäpolitiikka, suomalaisuus on rakentunut ja sitten sitä vastaan peilataan sitä venäläisyyttä vai niin, että se miten tavallaan sieltä ulkoa päin on tullut erilaisia vaikutteita tai haasteita ja sitten niihin on pitänyt vastata. Ja tämä on kuitenkin se, että kumpi näistä, tämä on tämmöinen vähän niin kuin kana tai muna kysymys, että kumpi tulee ensiksi tässä kokonaissuhteessa. Näin se on aika monessa naapuruussuhteessa. Mutta se, mikä on ehkä selkeämpää, ja pahoittelen, tuossa on hiukan kirjoitusvirhettäkin joukossa, niin on se, että tämmöinen niinku sisäinen kontrolli, eli se, miten tavallaan ollaan rakennettu sitä omaa kokonaisuutta, eli ei välttämättä suomalaisuutta, vaan se, että miten se politiikkamekanismi siellä sisällä on, niin se on aika pitkälle kuitenkin niin Suomessa kuin Venäjällä määrittänyt sitä ulkoista. Se, mikä tässä Suomen Venäjä-suhteessa on ollut sitten kuitenkin hyvin keskeistä, niin on myöskin todella tämä oma sisäinen kokonaisuus. Se sisäinen kontrollimekanismina ja sitten se miten niin kuin se sisäinen kokonaisuus on rakentunut. Nykyään meillä on tosi trendikästä puhua tästä resilienssistä, yhtenäisyydestä. Ja sehän on sellainen, mitä nykyään maailmalta, kun katsotaan Suomeenkin päin, niin ollaan sitä mieltä, että me ollaan onnistuttu hirveän hyvin tässä. Se, miksi Suomi on onnistunut niin hyvin, niin aika pitkälle tämä meidän yhtenäisyyshän on syntynyt sitä ulkoista uhkaa vastaan. Usein sitä ei edes ääneen sanota, mikä se ulkoinen uhka kokonaisuudessaan on, mutta siellä se on olemassa. Tässä kokonaisuudessa, vaikka aika usein, tämä on niin kuin jossain Harry Potterissa, että se uhka, jota ei mainita nimeltä, olemassa, niin kokonaisuudessa on tietenkin paljon nyansseja. Tämä, että mustavalkoinen lähestymistapa tässä Venäjä-kokonaisuudessa on tietenkin se, mitä meidän pitäisi Suomessa välttää, ja aika usein ehkä onnistutaankin paremmin kuin jossain muualla. Se, miten mä jatkan tästä eteenpäin, on nyt se, että lähtökohta tarkastella hiukan ikään kuin Venäjää Suomessa mielikuvissa, mutta myöskin konkreettian kautta, konkreettisista lähtökohdista. Ja kaikissa, molemmissa tässä konkreettiassa ja mielikuvissa niin on ihan selkeä linkki politiikkaan päin. Mielikuviin niin vaikuttaa siis nämä erilaiset kokonaisuudet. Meillä on ollut paljon erilaisia tapahtumia, ja nyt mä puhun hiukan laajemmasti kuin ihan vaan tästä vuodesta tai kahdesta viime vuodesta tai edes Ukrainan kriisistä eteenpäin. Meidän suhteessa on ollut näitä tällaisia kummallisia kiistoja. On ollut lapsiasioita, mainitsen muuten ne pakolaiset, ne on tässä, mutta se on hyvä, että se on avattu kahdessa edellisessä esityksessä. Kukaan ei varmaan enää muista tätä ympäristöaktivistien pidätystä, ja nyt en puhu Greenpeaceista, vaan suomalaistutkijasta, joka oli ottamassa vesinäytteitä Pietarissa, ja sitä pidätystä. Myöskin se, että on kohdistunut Venäjältä päin tämmöisiä syytöksiä, että Suomessa on ihmisoikeusrikkomuksia
kokonaisuudessaan. Nämähän on joka kerta kummastuttanut aika paljon ja luonut myöskin määrätynlaista mielikuvaa suhteiden tilasta. Sitten on ollut tätä sotilaallista toimintaa. On ollut ilmatila- ja aluevesiloukkauksia, on ollut määrättyjä sotaharjoituksia, jotka voidaan sanoa, että näinhän se aina on ollut. Onhan niitä sotaharjoituksia puolin jos toisin, kummallakin puolen rajaa. Mutta ehkä se, mikä on ollut tässä sitten viime aikoina uutta, niin on tämä, millaisella volyymilla se on kuitenkin ollut siellä toisella puolella. Meillä on ollut näitä kaupallisia kysymyksiä. Vastasanktioita, mutta paljon ennen siis Ukrainaa, niin osa varmaan muistaakin nämä liha- ja maitotuotteiden tuontikielto, joka on 2010. No sitten tämä Rosatomin rooli, josta puhutaan paljon hanhikivikokonaisuudessa, se on ihan selkeästi bisnestä, mutta silloin kun puhutaan ydinvoimasta, energiasta, kansallisesti tärkeästä asiasta, niin sehän ei koskaan täysin puhtaasti sitä myöskään ole. Puutullit on jo ehtinyt kaikessa tässä, mitä on viime vuosina tapahtunut, varmaan unohtua, mutta sehän oli myöskin iso asia. Se ei suoraan ollut se, että Venäjä käytti sitä Suomea kohtaan, vaan päinvastoin se oli tällainen muilta rajoilta tuleva asia, erityisesti Kiina-Venäjä-suhteesta, joka iskeytyi meille, mutta se oli myöskin tässä kokonaisuudessa, joka rakentaa sitä kuvaa siitä suhteesta, mikä meillä Venäjän kanssa kokonaisuudessaan on, millainen partneri Venäjä meille on. Ja sitten Suomen nämä suuryhtiöiden vaikeudet, joita on ollut Venäjällä ja Venäjän kaupan kanssa. Pelottelu on yksi sellainen osa-alue, joka ehkä historiallisestikin on ollut oikeastaan aina siinä kokonaisuudessa läsnä. Nämä, jotka tässä on ihan kuitenkin viime vuosien ajalta, NATO-jäsenyydestä puhuminen ja aina se muuttuu välillä hiukan, toisinaan sanotaan suoremmin, toisinaan hiukan peitetymmin, mutta se määrätyn tasoinen pelotteluelementti siellä kuitenkin on. Silloin kun Venäjä käyttää ydinaseita retoriikassaan, siinä on ihan selkeä pelotteluelementti. Ja myöskin sitten erilaisiin henkilöihin suoraan kohdistuvat mahdollisesti kampanjat. Sen lisäksi, ja oikeastaan siitä Kimmo puhukin aika hyvin jo tässä tästä hämärästä toiminnasta, puhutaan vakoilusta, vastavakoilu, rikollisuus, mahdollisesti ihmiskauppa ja tämä korruptio. Nämä on kaikki sellaisia kokonaisuuksia, jotka mielletään Venäjään, mutta jossa myöskin on ihan konkreettisia kokonaisuuksia mukana. Ja viimeisenä vahvana tällaisena vaikuttajana on Venäjän sisäpolitiikka, jossa on aika usein kaksi kuvaa. On tämmöinen epävakaa ja epäyhtenäinen Venäjä tai sitten hyvin vahva ja kykenevä Venäjä. Ne on aika ristiriitainen ja kaksi Venäjää ja harvemmin oikeastaan niin se kokonaiskuva putoaa siihen johonkin välille. Se tietenkin, että ihan puhtaasti kansainvälisessä politiikassakin se mielikuva jostain valtiosta, niin se perustuu hirveästi siihen, että miten valtio kohtelee omia kansalaisiaan ja se vaikuttaa ulkosuhteisiin. No sitten tämä Venäjän vaikutus suomalaisuuteen, jos sellaista voisi lähteä hakemaan. Siinä mielessä, että suomalaisuuden juurethan on, niin kuin suomalaisuuden juuret on tässä itsenäiseksi kasvamisessa osana imperiumia. Eli ensin se, että on pitänyt Ruotsin vallan alla löytää jotain suomalaisuutta kokonaisuudessaan ja sitten ihan oikeasti päästä käyntiin Venäjän vallan alla. Mutta se, että tämä suomalaisuuden löytäminen on tapahtunut sellaisessa kontekstissa, tarkoittaa myöskin sitä, että se on tuonut vahvasti myöskin epäluuloa suurvaltoja kohtaan. Se on aika suuri Suomessa loppujen lopuksi. Se ei aina osu pelkästään Venäjään. Voidaan sanoa, että Suomen Yhdysvaltojen suhteessa on ollut myöskin tätä paljon. Ja mahdollisesti jopa Suomi-Kiina-suhteessa voitaisiin väittää ainakin se varovainen lähestymistapa taustalla. Mutta Venäjän roolihan tässä lähestymistavassa siitä, miten ajatellaan suurvalloista, ne on tietenkin aika suuri. Ja sitä kautta on syntynyt myöskin vahvasti tällainen myytti siitä, että Suomen tulee selvitä yksin. Suurvallat on ikään kuin määrittänyt sitä kokonaisuutta.
Ja siinä mielessä, kun mietitään, että mikä on niin kuin Suomen suhde suurvaltoihin ja sitten kansainvälisiin organisaatioihin, miten mahdollisesti Suomi toimii kansainvälisissä organisaatioissa tai sitten kahdenvälisissä suhteissa suurvaltojen kanssa, niin juurethan johtaa tietenkin tähän kokonaisuuteen ja siihen, mikä on meidän muistikuva suurvallan alla olemisesta, ja se viimeisin on tällä hetkellä Venäjän imperiumi. Myöskin tietenkin tämä Neuvostoliiton kanssa vierekkäin oleminen, niin se toi tämä neutraliteetti versus liittoutuminen. Se on hyvin pitkälle nämä konseptit, esimerkiksi se, että puhutaan, sehän on ollut, sanotaan nyt iso askel siitä, että me pystytään sanomaan, että Suomi ei ole neutraali maa, vaan nykyään se on liittoutumaton, joka tuo muutoksen kuitenkin siihen, mikä oli. Mutta se, että siitä pystyttäisiin vielä viemään ikään kuin suomalaisuus siihen, että me pystytään puhumaan liittoutumisesta, niin on vielä ikään kuin kehittymässä varmaankin. Ja sitten, jos puhutaan tästä identiteettikokonaisuudesta, niin siinähän tämä Suomen suhde länteen ja siinä Venäjähän on ollut hirveän vahvasti vaikuttajana. Onko Suomi osa länttä, itää, vai onko se jossain välimaastossa? Ja jos on joku välimaasto, niin mikä se sitten on? Suomen presidenttihän on sanonut kuitenkin useampaan otteeseen erilaisissa puheissaan, että Suomi on osa länttä. Harvemmin tätä välttämättä niin kutsutuissa länsimaissa enää kuulee sanottavan, että mehän olemme osa länttä. Mutta suomalaisessa keskustelussa se on vielä aika tärkeä. Se ei koske vaan Venäjää ollenkaan oikeastaan, vaikka se Venäjän vaikutus on siellä taustalla. Harvemmin siinä kohdassa, kun puhutaan Venäjä-keskustelussa, niin kyseenalaistetaan, että onko Suomi itää vai länttä. Siinähän se on ihan selkeästi länsi. Mutta välillä silloin, kun puhutaan EU-politiikasta tai NATO-keskustelussa, niin siinä kohdassa nousee tämä kokonaisuus esille. Siinä kohdassa ruvetaankin miettimään, että onko oikeastaan Suomi osa tätä länttä vai onko se sitten loppujen lopuksi jossain välimaassa kuitenkin. Siinä mielessä tämä on aika mielenkiintoinen vaikutus tällä Venäjällä tähän suomalaisuuskokonaisuuteen. Myöskin sitten tämä ajatus uhasta, miten Suomessa mielletään uhka kokonaisuudessaan, se on hyvin vahvasti liitännäinen Venäjään. Siinä tietenkin tämä sotahistoria, niin se on niin kuin oma kokonaisuutensa, joka sen tuo. Edelleenkin meillä välillä, vaikka siitä alkaa olla kohta 300 vuotta, niin puhutaan Pohjansodasta ja siitä, miten idästä tulevat joukot olivat hyvin brutaaleja kokonaisuudessaan. Se tuo sitä vahvaa mielikuvaa ja sitä vielä niin kuin nostaa sitä uhkakuvan kokonaisuutta siitä. Mutta samalla se, että siitä ei ole päästy eroon, niin se on myöskin liitännäinen vahvasti kylmään sotaan ja siihen aikaan. Siinä mielessä voi vahvasti oikeastaan väittää, että Suomen turvallisuuspolitiikka ja strateginen kulttuuri, niin se rakentuu juuri tämän Venäjän uhkan pohjalta. No sitten jos mietitään myöskin, että Venäjä konkreettisesti Suomessa ja erityisesti ehkä tänä päivänä, niin meillä on venäläiset Suomessa, ne on asumassa ja toiset on käymässä. Ne, jotka asuvat, niin nehän pitää ottaa huomioon yhteiskunnassa kokonaisuutena. Ehkä se, mikä on noussut tässä viime aikoina keskusteluun vahvasti, on myöskin se, että kun venäjän kielisten osuus Suomessa tulee kasvamaan, venäjän kielen asema Suomessa tulee vahvistumaan, tuleeko se loppujen lopuksi muokkaamaan Suomea jotenkin? Tullaanko silloin uudelleen jälleen tähän identiteettikysymys kokonaisuuteen vai onko niin, että se osa venäläisyyttä onkin sitten jotain uutta ja ehkä kuuluukin jo länteen eikä ollenkaan itään. Ja ne, jotka tulee käymään tässä kohdassa turismista puhutaan, niin siinä on tietenkin tämä hyötysuhde. Siinä kohdassa se on lähestulkoon vain ja ainoastaan positiivista tämä kokonaisuus, ei välttämättä haasta ollenkaan. Ne, jotka tulee asumaan, niin siinähän on tämä iso kysymys sitten meillä kaksoiskansalaisuuskeskustelusta kokonaisuudessaan. Ja kun mietitään, että pitkälle se kaksoiskansalaisuus on ollut liitännäinen ainakin aikaisemmin Venäjään. Nykypäivänä
globalisaation mukana ja sitä, että ihmisvirrat tulee pitemmältäkin Suomeen, niin voidaan jo sanoa, että se ei ole enää pelkästään Venäjä. Mutta Venäjä on siinäkin hyvin vahvasti esillä. Ja sitten on tämä kaupan osuus, tai tämä, kun venäläiset investoi Suomeen, iso kysymyshän on silloin aina meillä se, että miten ja mihin. Pystytäänkö siihen kokonaisuuteen edes aina suhtautumaan sillä tavalla, että se ei ole uhkakuva, vaan se on mahdollisuus. Suomalaiset yritykset investoi vahvasti myöskin Venäjällä. Siitä puhutaan paljon, siinä on se ikään kuin nähdään hyötysuhde, mutta myöskin uhkakuvia. Mielenkiintoista olisi ehkä miettiä, että muuttaako niin kuin, tämä kokonaisuus bisneskulttuuria jollain tavalla se, että siis venäläiset esimerkiksi investoi Suomeen, vai onko niin kuin loppujen lopuksi meidän kulttuuri tällaista venäläistä bisneskulttuuria, josta ehkä otetaan pois se korruptio-osuus. Ja se väite tulee siitä, että me ollaan tehty niin paljon sitä kauppaa kuitenkin historiallisesti myöskin Venäjän kanssa. Johtuuko osa siitä, kun sanotaan, että tätä suomalaisten yritysten on vaikeaa löytää kansainvälisyyttä tai on jotenkin hankala, ei olla kauhean hyviä markkinoimaan itseään. Johtuuko tämä loppujen lopuksi siitä, että meidän kauppakulttuuri on niin vahvasti ankkuroitunut siihen itämaiseen tai itään, ei itämaiseen vaan itään, ja sitä kautta niin tuonutkin loppujen lopuksi meille ihan omanlaisen niin kuin bisneskulttuurin. Ei ollenkaan välttämättä täydellisesti länsimaisen. Tätä harvemmin ehkä haastetaan, koska se nähdään ihan selkeästi, ja jos halutaan mustavalkoista, niin näinhän se on. Suomi on siinä kohdassa suoraan lännessä, ja idässä on jotain muuta. Mutta jos ruvetaan hakemaan nyansseja, niin tämä historiallinen kokonaisuus on hyvä ottaa huomioon. Suomessa on myöskin paljon kuitenkin vaikutusta venäläisestä kulttuurista. Ja nyt ei välttämättä puhuta niin kuin klassisesta musiikista tai kirjallisuudesta tai korkeasta taiteesta, vaan ihan populaarikulttuurinkin puolelta. Sitäkään ei kauhean usein tulla loppujen lopuksi ajatelleeksi. Meillä on aika paljon sellaista idän vaikutusta omassa kokonaisuudessa. Piirakat tai ruokakulttuuri, se on kuitenkin sieltä idästä. Musiikissa, tämä tällainen populaarimusiikissa, se melankolinen ehkä osuus, ballaadit. Tämähän on sellainen, joka on yhdistänyt suomalaisia ja venäläisiä, varmaan voisi väittää, että satoja vuosiakin. Meidän mökkikulttuurit on hyvin samanlaiset. Ja jos kukaan ei ole tullut ajatelleeksi sitä, että tämmöiset illanistujaiset tai erityisesti iltapäiväkahvit, ei iltapäiväkahveille tuolla Euroopassa kauheasti kutsuta toinen toisiaan. Mutta tämä kyläily, niin se on jo niin kuin huomattavasti lähempänä Suomen ja Venäjän kontekstissa. Jopa Ruotsissa se jo muuttuu, vaikka sielläkin iltapäiväkahvi on kokonaisuus olemassa. Siinä mielessä on hyvä muistaa tätä, että miten vahvasti kuitenkin tämä Venäjä on meillä läsnä ja miten se vaikuttaa eri lailla kuitenkin sitten loppujen lopuksi myöskin poliittisiin päätöksiin. Siinä mielessä yhteenvetona niin voisi sanoa, että osa suomalaisuutta on se, että me olemme Venäjän naapurina, tai meillä on Venäjä naapurina. Se on aika tämä moninaisuus ja ne haasteet, mitkä siinä on, niin se samalla myöskin kyseenalaistaa tätä meidän suomalaisuutta. Miten Suomen tulee olla tässä idän ja lännen välissä niin, että me ollaan vahvasti osa länttä, mutta kuitenkin nähdään se, että toi itänaapuri on osa sitä kokonaisuutta, mitä me olemme tänä päivänä. Siinä mielessä mielikuvat, oli ne sitten totta tai ei. Ja tämähän on tietenkin ehkä nykypäivän tämän disinformaation ja informaatiovaikuttamisen yksi niistä kokonaisuuksista, että ei ole tärkeää, onko se totta vai ei, kun luodaan joku määrätty mielikuva ja sitten sen pohjalta lähdetäänkin viemään jotain politiikkapäätöstäkin joka, niin kuin eteenpäin. Se tietenkin, mikä on sanotaan Venäjän heikkous tässä kokonaisuudessa, niin on se niiden oma sisäpolitiikka, sillä se vaikuttaa myöskin vahvasti siihen, miten Suomessa Venäjä määritellään. Se edelleenkin, miten valtio kohtelee omia kansalaisiaan, kertoo hyvin pitkälle myöskin sen valmiuksista ulkosuhteissa. Näistä erilaisista uhkakuvistahan ei ole helppo päästä eroon.
Luottamus yleisesti ottaen rakennetaan hyvin, hyvin hitaasti. Ja tämmöiset uudet uhkakuvat ja erilaiset muut kuvat, mitä nousee kokonaisuudesta, niin nehän puhuu melkein jatkumon puolesta. Voisi väittää, että ennen Ukrainan miehitystä, liittämistä Venäjään ja sotaa, niin oli kasvamassa Suomessa sukupolvi, joka olisi ehkä katsonut Venäjää hiukan eri tavalla kuin se sukupolvi sitä ennen. Nyt meillä on jälleen kerran kasvamassa sukupolvi, joka näkee tämän sotilaallisen uhkakuvan Venäjä-Suomi-suhteessa kuitenkin aika vahvasti edelleenkin. Siinä mielessä voisi sanoa, että suomalainen poliittisen kulttuurin muutos on hyvin riippuvainen siitä, miten tämä meidän kuva Venäjästä tai uhkakuvat Venäjästä tulee jatkossa ja tulevaisuudessa muokkaantumaan. Se, että Suomessa on paljon näitä henkilökohtaisia kokemuksia, niin nehän madaltaa uhkakuvia. Myöskin se, että meillä on venäläisiä Suomessa, jotka ihan asuu, tai hyviä kokemuksia niistä, jotka tulee käymään. Mutta ja se, että tässä kohdassa on tämä konkreettinen hyöty sen kaupan kautta, niin sekin auttaa luomaan jollain tavalla sitä positiivista kokonaisuutta, mutta ei koskaan tule viemään menemään sen sotilaallisen yli niin kauan kuin se on kuitenkin se dominoiva uhkakuva siellä idässä. Joskus tuntuu siltä, että loppujen lopuksi tässä Suomi-Venäjä-suhteessa voisi sanoa, että me olemme ehkä liiankin lähellä sitä Venäjää, nähdäksemme aina metsän puilta tai niitä erityisiä puita metsässä. Ja siinä mielessä nämä erilaiset historialliset vaikutukset esimerkiksi yrityskulttuurissa tai ulkopolitiikassa on vahvasti Suomessa kietoutuneita Venäjään, ja sillä tavalla voidaan sanoa, että loppujen lopuksi Venäjä vaikuttaa todella vahvasti meillä Suomessa niin suomalaisuuteen kuin strategiseen kulttuuriinkin. Kiitoksia.